Trailerin teko iMovilla. Lisää plussasta uusi projekti. Alareunasta löytyy teemavaihtoehtoja. Valitse teema ja valitse oikeasta yläreunasta luo traileri. Voit ottaa itse kuvia tai voit valita valmiita kuvia kamerarullalta. Kun käsikirjoituksesi on valmis, tee yhteenveto, aktivoi haluamasi kohde napauttamalla ja korvaa mallitekstit omillasi. Kun muokkausvaihe on valmis, paina yläreunan nuolta, paina linkoa. Valitse julkaisukohde, esimerkiksi YouTube. Kirjaudu oikealle tilille, nimeä traileri. Valitse yksityisyysasetuksista listaamaton. Jaa oikeasta yläkulmasta.